Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see us. Hola, meikäläisen nimi on Jon Oks, ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tää video ajana on, että tänään mä saan olla yksin. Joo, tänään mä saan sitten olla yksinäni. Ja. Voi. Joo. Ei mene kauaa. Hupsista. No. Täytyy muokata toi. Tuo. Pikkus on mennyt tänään, tai siis laulu, yksi laulu, otsikko väärin, mutta ei se mitään. Aina voi korjata. Läpyski ei ole kovin suosittu kiertue mulle. Mut joo. Joo, älkää kysykö mitä mä teen. Se on tää ohjai edelleenkin, että... Joo. Joo, mutta joo. Se on sitten moro. Tila kanavaa!